Ei voi. Niin kivasti rinnakkain menneet tuuli vienyt. Pateen perunoita. Hyvä patee. Siinä on saalista. Nyt on pari ämpärillistä ja tuommoinen vielä. Minun oma. Anna vähän pyörimään, niin tulee vähän liikettä siihen. Otetaan hirvikärpäset. Joo, jokaisessa on vähän hirvikärpäsiä. Mitä se riemun rinnalla, kun on astiat täynnä maria? Ei siinä mitään. Ei ne pure. Ihan. Ei ota sitä. Nää 2 vuotta. Tää on niinku säkki meille. No se on. Ämpäreihin, niinku säkki on ämpäri. Just. Ettei tuo kaljapullo näy siinä. Se on tuo pöytä. Tää on vähän nyt kukko käskien laula, mutta tää nyt laulaa. Kato, pitkään. Kato, nyt nuo sopii niin hyvin yhteen nuo. No. Otetaan se matos. Kuule. Siinä on hämähäkki varmasti tuohon vetää. Ei näy edes silmä. Ei. No. Luonto on ihmeellisyyksiä tähän. No niin. Kissan kello jo vielä. Kato, kun jännästi kulkee metsä tuolla takana. Siinä on meillä. Päivänä
Ilta alkaa pimentyä ja lyhdyt tuikki. Paikoissa voi olla puolukoita. Pekka Pekkali. Mikä oli myöhään. Syöttekö tuo raakana vai patsi pannuun? Kastikkeeseen. Ihan jäteeseen. Soosin siihen kermaa ja suolaa. Ja pakastinen muikun välit. Joulupöydässä myös syöttiin ja muisteltiin sakkeen. Näin oli. Näin oli. Sanottiin, että nämä on saken pyytämiä muikun mätiä ja sitten otettiin koskenkorvaa päälle. Muisteltiin silloin. En muista, että koskenkorvaa otettiin. Mitäs sitä muuta piti muistaa? Muikun mätiä. Siellä olisi pyytänyt muikkuja meidän kanssa. Matto, muovimatto. Missä? Tuo veneen pohjalla. Herrana. Zoomahan. Ämmiä hui kauheita, just on inhottavia nää. Pitkä. No. Niin kato, jos se nappaa tosta kiinni, tosta helposti tästä. Eikö se syö kaikki kerralla, kun nappaa koko matoisen suuhun? Oliko sinulla silloin, kun siellä hauensa? Milloin? Ei. En vie totujahan nuo ja meikälle naureskele ja yrittää hymyillä mukaan. Tää varsinainen aurinkosaari tältä kertaa. Nyt menee just pileltä eikä tuo vaihtuu. Joo. Laula laulusorsa. Juokse jouhiso. Souda kinisol. Gini. Eikö se sopinut tänä aamulla? Sopi. Tää kinisous. Hyvän makusta oli. Mie yleensä en osta mitään muuta. Minun tulee kinistä aina pääsärkyy ja... Vedä viskipeippo. Feidinki. Ei ole feidinki, kun tää on Ouvelle. On tässä feidinki myös. Hetkinen, me lähettiin tunnissa, kerättiin 20 litraa. Jossakin voi olla lyhyemmäkin varsin. No yleensä ei se hyvä, että kun tässä on, tähän ei varpaa ja mitään, jos se on liian lyhyt. No siitä, jos on liian lyhyt. Ei oo, minä olen tehnytkin tuon pitemmäksi sen verran. Tääkin on ihan. Niin, Ainahan siellä joku toinen sukkakin on alla. ne on ihan, jo tuossa on jo on, mutta ei se haita mitään, jos se on vähän. Ei haittaa. Joo. Pitäisikö minun viiä nää? Vie vaan sukat, jos tahot. Kiitos. Eihän minulla ole mitään viemistä. Nopeastihan siellä taas uudet sukat kutaset. Siehän oot niin näpsäkkä noissa sukan kutomisessa. Se on sillä tavalla, että kun eihän minulla olekaan mitään viemistä muuta kuin mitä minä näillä saan. Voi, ne on niin Mulle pysyy vielä arvokkaita. sormetkin kunnossa, kun Jos minulla on oikein hyvät tekkö. kädet. Niin, ne on niin arvokkaita nämä sukat. Nyt on tuolla taas tulossa. Eihän minä tiedä, kenelle minä ne annan sit palvelua se tahtoo. Niin Taas kuuluuhan nämä käytös, mitä minulla on vanhoja siusukkiin, niin johan ne kohta on menneet niin Kyllähän minä silloin tällöin parsin vähän sukkiakin. Siinä on sinun soka. Hyvä juttu. Päästään jos sienimetsää vielä mennään. Ei tuu sieniä tänä vuonna. En minä sienistä välistäkään. No ei, Puolukkoiko niin paljon olisit saanut, niin niitä olisit tuontkin, mutta jos ne meni omatkin tuolta. kyllä Pate lupas tuoda sinulle puolukko. Siellä oli Eija kävi eilen yhden ämpärillisen hakemassa jo. Eija. Se on sitä niin paljon sitä Siitä on ihan, Kuulen niin paljon, että mekin mentiin sinne metsään, niin alkoi aina vaan enemmän tulla sieltä. Sitten piti jo lähteä pois. niin kuin ämpärit täytti. Joo. Hieno homma. Se on hyvä. Myö tykätään puolukasta sen niin paljon. Niin, puolukkahan on minullakin hyvä.
Minä liharumpan mustikkoa ei kanssa. saanutkaan mitään. Mustikkaa, mutta kyllä minä puolukkaan olen saanut joltakin. No saatiinhan me mustikkaakin. Siellä oli jonkin verran mustikoja siellä. Vaikka tuli silloin halla johonkin kohtaan, niin mustikat kuulemma. Mutta näitä on Tykkäs kives poimia kyttyvää. puolella. Ei näitä Näitä on on niin kiva. joutusaako. Sitä on siinä rystyvässä niin paljon, että kourallinen tullut jo heti. Joo. Mm. Sitten kun on sellaisia mättäitä, kato, niin ne kun ympäri kiersi, niin kuulee niin ihan punaisia mättäitä. Kyllä, sitä meikäläinenkin poimisi vielä, kun olisi silleen, että sinne metsäastikka kun pääsisi, niin kyllä niitä poimisi. Ollut maitoa niin Ja te saatte kokea sitä rikkautta ja sitä voimaa, joka pitää kyllä elon pystyssä. Näin se on minun Pestiksiä, kun katsot vai mistä? Nämä 10 vuodet, josta Katsoisin olen näin. saanut kiittää Herraa, hänen vuosinaan kuulkaa monenlaista. Niin ilo todistaakin Herran kunniaksi, kun täällä oikein tuo Nils-veli kehoitti, että Kuka niissä? hän osaa Isä kertoa se unista. haastaa. Minä kerron nyt. Vuosihan Ja onhan Raamattukin luvut, teidän vanhuksenne unia uneksua. Ja minä näin viime yönä semmoisen unen, että minä olin jälleen koulun penkillä, oppilaana. En minä sano mille alalle, en minä papissa ollut lukemassa. Mutta olkoon se ammatti mille nyt. Mutta se oli aika korkea arvo. Ja minulla, hiljaa. Ja sitten minä siinä, kun näin sitä unta, niin oli mulla olevina aika tiukka ja minä vapisin. Näinköhän minä saan nuo tentit läpi nyt. Ja sitten mulle näytettiin, että minä sain ne tentit läpi. Niin kuin hän. Mutta minä